leikit etsivää. Et anna hengittää, vaan saat mut häviimään. Hei, mä oon Iida ja nyt harjoitellaan showtanssi tanssihaaste koreografiaa ja harjoitellaan se kolmessa eri osiossa. Ja lähdetään harjoittelemaan ensimmäistä osiota. Se lähtee niin, että työnnetään vasemmalla kädellä 1, 2, 3 eteenpäin ja nelosella kädet ylös. Venytä 5, 6, 7, 8. Sen jälkeen lähtee oikea jalka piirtämään ympyrää. Taakse. 4 kertaa näitä. 5, 6, 7, 8. Sitten kauhastaan sivulle oikealle ja kädet tulee nyrkkiin. Sama toiselle puolelle ja hop. Sama painon siirto, mutta keräillään pikkusormesta sinne peukaloon. Se oli ensimmäinen osa. Ja sitten siirrytään seuraavaan osioon. Se lähtee oikealle. Pitkä sivutaivutus ja painon siirto. 4 askeleella ympäri. Ja sama vasemmalle. 1, 2, 3 ja 5, 6, 7, 8. Tiputa kroppa alas. Nouse ylös. Ja uudelleen 5, 6, 7, 8. Ja 4 hitaalla askeleella kierrä itsesi ympäri. Ja se oli kakkososio. Ja sitten vielä kolmas osio, joka on tämän biisin kertosäe. Se lähtee oikealle. Avaa kädet ja sulje. Sama uudelleen. 5, 6, 7, 8. Ponnista. 1, 2. Avaa taakse ja paluu eteen. Sen jälkeen lähtee madot vasemmalle. 2, 3. Paluu viikuuseekaa. Ja hyppi toisella jalalla. Ja avaa taakse ja tiputa. Ja lopuksi tulee 4 omaa avausta. Ja sulje. Ja 5. Ja alas. Ja toisen kerran vielä avaa. Oma suuntakäsen avaus. Ja viikuu. Ja seekaa. Ja siinä oli meidän showtanssi, tanssihaastekoreografia. Ja nyt tehdään koko koreografia musiikin tahtiin oikeassa tempossa. Työntää vasen käsi eteen ja sen jälkeen avaus. Sitten tuli 4 tiputusta. Oikea vasen, oikea vasen. Tuli keräykset sivusta ja nyrkkiin keskelle ja sama painon siirto kerää sormista. Toinen osio, sivutaivutukset 4 askeleella ympäri ja sama takas toinen puoli. Ja tuli tiputus ja kyynelpäistä hengittää kädet ja 4 hidasta kävelyä oikealla aloittain. Sitten tuli kertosäkeistö, käsien avaus 2 kertaa, hypähdä eteen, avaa taakse ja palu keskelle. Mato ja sama toiselle puolelle ja hyppy toisella jalalla, avaa taakse ja pala keskelle. Omat hengitykset, avaukset 4 auki ja 4 tiputus. 2 kertaa vielä, oma avaus, oma tiputus, viimeinen kerta, paluu takas keskelle ja siinä oli meidän tanssihaastekoreografia. Eli nyt kaikki vaan harjoittelemaan koreografiaa, tanssimaan sitä. Sit sä voit kuvata sen, ladata sosiaaliseen mediaan, jakaa ja tietenkin haastaa kaikki kaveritkin mukaan.